Pallottoman pelaajan screenit ovat vähintään kolmen pelaajan yhteistyötä. Pallon käsittelijä säilyttää syöttömahdollisuuden samalla, kun palloton pelaaja asettaa screenin toiselle pallottomalle pelaajalle, joka valmistaa ja käyttää screenin. Eri pallottomat screenit nimetään sen mukaan, missä suhteessa koriin ne tehdään. Downscreenissä screen asetetaan siten, että screenaajan kasvot ovat kohden koria, jolloin käyttäjän todennäköisin liikkumissuunta on poispäin korilta. Backscreenit tehdään puolustajan selkäpuolelle siten, että käyttäjän todennäköisin liikkumissuunta on kohti koria. Downscreenia käytetään erityisesti sumputtavaa puolustusta vastaan. Backscreenejä käytetään erityisesti aggressiivista puolustusta vastaan.